Joopa joo. 22. päivä ja tiistaipäivä. Vielä näitä kaiken näköisiä tavaravuoria täällä on ympäriinsä. Ei oo saatu vielä tavaroita paikalle. Tuluvimisien jälkeen. Mutta nyt kello on 9:30 ja lähdetään pikkuhiljaa sinne temppelille päin. Täytyy mennä tuohon vaimon työpaikalle, siellä on naiset valmistellut munkeille ruokaa ja kaiken näköistä herkkua, pitää ottaa niitä kyytiin ja porukkaakin sitten samalla varmaan tulloo kyytiin. Tosiaan on nyt sitten niin kuin ne semmonen homma, että Anopin muistotilaisuus 3 vuotta sitten. Anoppi poistunut tästä maailmasta. Lumia on keeli, 33 astetta näyttää lämpömittari. Näin aamusella ja ei taida oikeastaan olla pilvehattaraakaan taivaalla. Ainakaan tästä ei näy. Tosiaan nämä on ottanut nyt semmosen tavan, että ne järjestävät tämmösen tilaisuuden vuosittain. En tiedä kuinka pitkään sitten jatkuu tämä tapa, mutta normaalistihan se mennään silleen, että tämmönen tilaisuus aina järjestetään 100 päivää siitä kuolinpäivästä. Mutta joillakin on sitten semmonen tapa, että ne muistelee sitten vuosittain ja voi jatkua hyvinkin pitkään. Eipähän siinä. Se on semmonen puutalainen tapa. Joo, elikkä mennään tuonne Vatsiille, mikä on meidän kotitemppeli. Täytyy ajella vähän varovaisesti, kun tuolla on keittoja tuolla lavalla, niin ettei rupea läikkymään, ne on kattilassa siellä. Tässäpä tämä on meidän kotitemppeli. Vatsi. Siellä on kuva, minkälainen tämä alue on. Tuolla on munkkien asunnot tuolla rakennuksessa, missä ne asuu. Ja tässä aina järjestetään jonkunlaisia tilaisuuksia tässä rakennuksessa, missä on enemmän porukkaa. Tämä tässä näin on sitten rematorio, missä järjestetään niitä hautajaistouhuja sitten. Sieltä piipusta lähtee seuraavaa elämää. Tämä on sitten täällä tämmönen uudempi rakennus täällä, niin tässä järjestetään aina semmosia pienempiä tilaisuuksia täällä. Emännän siskokin tulloo sieltä.
Ja tässä tämä meidänkin tilaisuus nyt sitten järjestetään tässä pienemmässä rakennuksessa. Täältä löytyy keittiöt, äänentoistot ynnä muut. Sitten munkin tulee tänne istumaan riviin, kohta nähdään. 11 munkkia on täällä. Tuohon korokkeelle tulee sitten ne munkit istuksimaan. Muistoalttari on siinä. Munkeille evästä siinä. On hampurilaisesta lähtien. Se oli semmonen tilaisuus. Munkit ruokailee ja ruvetaan syömään itekin. Hännä heiluttajia riittää temppelilläkin. Nyt ei olekaan enää kuin vehkeitten keräys sitten. Sitten vuorossa. Sepä oli sitten semmonen homma. Valmista tuli. Tiskaukset on tiskattu ja... Tää on kyllä hankala risteys tämä. Tulevat kovaa tuolta. Ei muuta kuin kotia kohti. Täytyy kyllä käydä tuolla vaimon virmalla pienet soodat, päiväsoodat nauttimassa. Joopa joo, sitten ei muuta kuin kotia ja vaihdetaan vähän kevyempää vaatetta päälle. Arkipaitaa niin sanotusti. Jäi siitä minullekin yksi hampurilainen yli noista rouvista. Munkit söi kaumankaita ja laappia ja riisiä ja kaiken näköistä pientä ja sitten iltapalaksi oli niitä hampurilaisia. Hampurilaisia ja mehua ja muuta juominkia. Ylimääräiset rouvat jaettiin sitten osallistujien kesken mitä jäi. Ei mennyt mitään hukkaa.
Pikuukin no, sieltä vähän heiluttellaan meille häntää, mutta ei nouse ylös. Häntä heiluu pikkusen. Joopa joo. Eilen oltiin Antongissa ja tänään mennään taas Antongiin. Pitää käydä asioilla ja samalla voisi käydä kaupoilla sinne. Hakemassa ainakin voita. Pamukista ei mitään saa sitä voita, mikä maistuu niin kuin normaali voille. Tai sanotaan niin kuin mitä Suomessa voilla käsitetään. Sitä löytyy Pixiistä Antongista. Täytyy aina ostaa muutama paketti varastoon sitä. Kimmurteli tuossa tiellä siihen malliin, että en tiedä onko ukko ihan selvistä päin. Mä en niin vähän niin kuin silleen epävarmasti eteenpäin, etten mennä uskalta lähteä ohi. 33,9 astetta näyttää lämpömittari. Vaikka on vähän tuommoinen pilvinen keli. Mutta kyllä sieltä aurinko aika lailla pilkistellään tuolta pilvien välistä kuitenkin. Mennään täältä vähän syrjäkyliä myöten tuonne Antongiin. Tää on mukavampi tie ajella kuin tuo iso tie. Siinähän oli värikkäitä paitoja myynnissä. Vai olko liian vaan kuivamassa sitten? No en usko, kun kaikki on samanlaisia. Tuossa joku totesi kommentti Ossuumassa, että tuota arvelee, ettei ihmisen kannattaisi tulla Taimaaseen ajelemaan autolla, kun männö hermot Suomen liikenteessäkin jo saatika sitten Taimaan liikenteessä. Minä en kyllä kanssa siinä tapauksessa suosittele, että jos on kovin hermot herkässä liikenteessä, niin välttämättä en suosittele kyllä Taimaassa ajelua ollenkaan. Taikka sitten jos on semmoinen henkilö, että pitää liikaa kiinni niistä omista oikeuksista ja liikennesäännöistä, niin silläkään mentaliteetilla ei täällä oikein taho pärjää. Vaatii vähän niinku semmosia lehmähermoja, että tässä liikenteessä täällä suoriutuu. Eihän se tämmöisillä niinku sivuteillä ja tämmöisillä pikkuteillä se on ihan eri asia ajella kuin sitten tuolla isommilla kylillä, missä on paljon liikennettä. Siinä taisi olla muuten laudan pätkä tuossa tiellä, missä on naula pystyssä. Ainakin siltä se näytti. Tai riman pätkä. Ukko nukkui mopon päällä päiväunia. Täällä on moposta moneksi. Siinä vietiin polttopuuta mopon peräkärrytä. Vähän kinkkinen kohta ohittaa, just mutka tuossa. Näköjään ruvennut näkymään noitakin tienvarrehoitokoneita, mitä ei aikaisemmin ollut ollenkaan. Monesti vaan tuolla
glyfosaatilla ruiskutteli näitä tienvarsia. Ja sitten tuota raivaussahan hommina tekivät. Nyt on ruvennut näkymään noita koneita. Aikaisemmalla videolla joskus oli puhettakin, että eikö niitä ole. Ei niitä oikeastaan ennen ollut, kun se oli se glyfosaattimeininki niin suosittua, mutta nykyäänhän se on kielletty täällä, kielletty aine. Mutta mikäpä Taimaassa on kielletty, niin sitä löytyy silti myynnistä kyllä. Mutta nämä kunnat ja kaupungit ei tietenkään virallisena instanssina sitä voi käyttää. Nuo on ollut vähän niin kuin nuo tienvarret nyt semmoisella huonolla hoidolla, kun ei nähtävästi ole ollut kalustoa sitten, millä niitä hoitaa. Ja pelkkä raivaussahan ukkopataljona niitä saisi olla niin paljon, että ei riitä meikkään. Paikallinen paloasema. Paloasema ja kaupungin varasto. Täällä on aika monesti niin kuin nuo kaupungin ukot, niin ne on samalla tuota niin kuin palomiehiä. Jos tullaan palohälytys, niin kaupungin ukot lähtee hommi. En tiedä sitten, onko siinä hommassa semmoista niinku Suomessa systeemiä, että on niinku VPK juttua, että vapaaehtoisia on siellä. En ole ikänä sitä kysellyt. Koulukyytimänne on siinä. Aika usein täällä Taimaassa noita koulukyytiä hoidetaan noilla lava-autoilla, niin kuin paljon muutakin täällä. Siihen vaan pannaan tuommoinen koppi lava-auton päälle, missä on penkit. Ja se mikä mulla on tuota täktäkin se kärry. Niin se on tuota niin joskus toiminut koulukyytikärrynä. Siinä on ollut katto siinä. Tai tuo on vähän tuon tapainen koppi niin kuin tuokin joskus aikanaan. Mutta se keltä mä sen ostin sen kärryn, niin tuota se oli silläkin ollut jo niin kuin pelto täk käytössä. Mä en tiedä tuota, niin millä ne sitä on vetänyt sitten aikanaan. Onko se tuommoisella traktorilla vetty vai millä sitä on vetty. Mutta siinäkinhän on semmoset niinku penkit siellä sivuilla. Lämpötila. Lämpöisiä päiviä, eikä niitä ole mitään sateita kuulunut, vaikka niitä piti sieltä tulla. Saa nähdä mitenkä siinä hommassa käy. Huomenna on keskiviikko. Eikö se huomenna yli 80% ja torstaina yli 90% ja perjantaina 100% saatteen mahdollisuus. Kyllä niitä varmaan sieltä on tulolla. Aikaisemmin se oli torstaina se 100%, mutta nyt se siirtyi perjantaille 100%. Tilanne elää koko ajan. Sieltä on nähtävästi sitten joku isompi myrsky vielä tulossa. Noin varmaan.
harmoja sateen mahdollisuuksia on. Koira veti dinkka-dinkka tyylillä. Saanut vähän takakoipi siipeensä. Noita näkyy aika usein, kun ne rähistelevät keskenään, taikka sitten voi olla sekin, että törmää jokin autoon tai mopoon, niin on jalaka rikki. Tyttö lähtenä pyöräilemään. Antongissa ollaan, melkein ytimessä. Tuossa on vasemmalla puolella se liike, missä käytin Mitsun siinä pyörien suuntauksessa. Antongin Lotus S:n kulmalla tuo Virma. Juupa joo, tuli käytyä ostoksilla. Nää tikkon mehut on hyviä. Tulee aina ostettua, kun käy kaupoilla. Mennään kyllä hetkessä huiviin mokoma. 87 patia oli tuo mehu. Voitakin löytyi. Ei ollut kuin 2 pakettia jäljellä, olisin ottanut enemmän. Imperial voita. ...89 patia. Niin tuo mehu oli, ei ollutkaan 89 patia. Pompas. Joo, kyllä se oli. Joo, sitten tuota niin... teippiä piti ottaa. Ottaa tuota niin... 87 patia oli tuo teippirulla. Ja emäntä... toivotte, se löytyisi kastelukannu, semmonenkin löytyi. 79 patia se. Ja tuommoinen. Viemärin aukasu. Aukasu juttu 69 patia. Siellä on tuolla meidän alakerrassa niin vähän taitaa olla tukossa tuo lavuarin viemäri niin. Voisi kokeilla sitä tuolla ennen kuin alkaa suuremmalti kamittelemaan sitä, jos se aukiaisi. Joo, sinne me ratsastetaan kohti auringonlaskua. Eli kotiin ja päin. Kappas, tähänkin on tullut 7 leiska. Oletko mä ikänä mukaan huomannut? Ei, kyllä se on uusi. Kyllä se on ihan uusi 7 tuossa. Tuokin hyvällä hollilla tuossa. Tulee varmaan poikettua nyt kun sen huomasi. Ei se oikeastaan vielä ihan auringonlaskua ole. Aurinko on aika korkealla, mutta heijastel vaan tuonne pilvin reunoihin niin hienon näköisesti. Kello on 3:30. Vajaa 3 tuntia, niin sitten voidaan jo puhua auringonlaskusta. Noihin käyvät tankkoomassa tullessa. Katsotaan, jos männessä muistas. Tankkaan aina tuossa vaiheessa, kun rupeaa tankki olemaan noin puol välissä tai vähän yli. On sitten aina varoja päästellä. Mennään tutulla ja turvalliselle Amokin PTT Stationille.
Power supply, power off. B-jet, jet loikat. Apom. Sinne meni 700 patilla V7 dieseliä. Ihan pikkusta, vajaa 20 litraa. Tässä on vähän outo tässä Mitsussa tuo polttoainemittari. Siinä mennään semmonen varmaan ainakin 2-3 minuuttia ennen kuin se näyttää niinku, kun lähtee liikenteeseen, ennen kuin se näyttää se oikea lukema. Se on ollut aina semmonen sinä aikana, kun tää auto minulla on ollut. En tiedä, onko se vika vai ominaisuus sekin sitten. Tänne keräilyä tuota muovipulloja. Raha-arvosta tavaraa. En tiedä paljonko muovipulloista saa kilohintaa, mutta kyllä niistä jotain saa. Alumiinitölkeistä saa ihan hyvinkin. Minä kerään tuolle aina tuolle tasoonille, sille vanhalle ukolle kerään noita alumiinitölkkiä ja lasipulloja, niin tuolta riisipellolta ja tuloa niitä tietenkin kotonakin, mutta tuolta riisipellolta niitä löytää aina paljon. Ainakin noita alumiinitölkkiä. Tuloa siinä samalla siivottua vähän niitä roskia sieltä. Vietävä nuo voet kotiin ja ensin ja sitten lähettävä auttamaan sukulaisia kaljan juonnissa. Ne siellä juopottelevat vaimon firmalla. Jos jois muutaman kaljan itsekin. Joopa joo, semmonen päivä oli Parangilla tänään. Ja en viihtinä nyt jäädä tuonne törpöttelemään oikeastaan pitemmäksi, kun minulla on huomenna aamusta vähän hommiani paljon mukavampata herätä pirteänä aamulla. Parit mallasjuomat kävin siinä kippoomassa ja juttelemassa vähän sukulaisten kanssa. Se mähän siinä tämä ilta toisella kertaa sitten paremmalla menestyksellä. Tuossa on kommenteissa minusta hauska kommentti siellä joku kommentoi. Minä kerron siitä, että kun se minun varjopuu on varastettu sieltä riisipellolta eilisellä videolla vai toissapäiväisellä, kun se lie ollut. Siellä joku on vienyt vaimo ensimmäistä kertaa Suomeen ja vaimo on nähnyt hakkuun aukon sieltä, niin se on kysynyt heti, että onko mafia vienyt puut tuosta varastana. Se on just sillä lailla täällä, että ne kyllä varastaa isojakin mehtiä. Mehtiä ja siihen liittyy monenlaista hommaa, mutta yleensä tällä seuvulla, kun nyt ei isompia mehtiä ole, niin keskittyy yleensä noihin yksittäisiin puihin aina. Tosiaan sitä rillihiiltä pääasiassa varten tekevät, mutta sitten tuolla missä luonnonsuojelualueilla varastaavat mehtiä, niin ne on ihan kallista arvopuuta, mitä ne vievät. Semmoista tällä seuvulla ei juurikaan ole. Ei ole suojeltuja metsiä tällä seuvulla.
seudulla, mutta ei sitä tietenkään sitten toisen maalta saisi noita puita käydä kaatamassa. Kaatamassa ja varastamassa. Se on tuo valtion maitten ja luonnonsuojelualueiden käyttö täällä, niin tuota monesti otsikoissa. Otsikoissa aina uutisissa on joko puita varastettu sieltä taikka sitten tuota tehty luvatta asuntoja ja muita juttuja semmoisille luonnonsuojelualueille tai muuten valtioalueille. Joskus tuolla, kun on ajettu tuolla riisipellolla, niin siellähän on niitä kylttiä, että kuninkaallista omaisuutta, eli valtion omaisuutta on nämä maat, että siihen ei passaisi niinku tuota riisiä ruveta tekemään. Mutta aika paljon tekevät sitäkin, että valtion maalla tekevät riisiä eivätkä maksa vuokraa siitä maasta ollenkaan. Niin niistä on osa niistä alueista semmoisia, että ne pystyy vuokraamaan, mutta osa niistä taas on sitten semmoisia luonnonsuojeltuja kosteikkoja ja semmoisia, että niitä ei valtiokaan vuokraa, vaan ne on niinku luonnonsuojelualuetta tuollakin alueella, vaikka ne nyt ei välttämättä päälle päin semmoiselle näytä, mutta siellä vissiin on jotakin harvinaisempia eliölajeja ja ynnä muita elää semmoisessa kosteikossa, niin ne on sen takia suojeltu sitten. Kiitettävästi on tullut kommentteja tänään. Ja ihan mukavia kommentteja. Kommentoi oikein vaan, minä tykkään näistä. Joo, tää oli semmonen kommentti, että tätä mä en ala tässä niinku ääneen kommentoimaan, mutta liittyy tuohon moi Sannaan tuo kommentti, mutta sieltä kommenteista voi sen lukaista eilisen videon kohdalta löytyy. Mutta tälle päivää kello alkaa tulla täällä jo 7:30 ja ruvettava tässä varustautuu iltatoimiin. Mitäs se iltapallo on vähän tuossa haukkasi ja söi ankanmunia ja ruisleipää ja juustoa päälle. Vielä on niitä 2 juustokönttiä on mennyt jo. 3. on niinku työ alla nyt tuossa. Tuossa mitä Tommi ja Jimmy mulle tänne järjesti noita juustoja. On kyllä ollut hyvää. Mahdottoman hyvää. Siellä on vielä se Taimaan juusto on tuolla minulla pakkasessa. Mä siirryin heti näihin suomalaisiin juustoihin, kun tuota oli mahdollista. Ja ruisleipäkin on vielä joku pussi tuolla pakkasessa ja jääkaapissa. Ei ole vielä loppuna. Sitten kun loppuu, niin täytyy tuota sinne Paasmanin erikoisleipomoon killautella taas, että olisiko siellä tuota niin leipomuksia tulossa. Mutta tälle päivää tässä ei oikeastaan ole mitään ihmeempää. Me palataan huomenna asiaa uudella videolla ja tuota tälle päivää ei ole muuta kuin se perinteinen, että on roo.